tässä toisessa WordPress-blogin opetusvideossa aloitetaan käymään läpi, miten se WordPress-blogi oikeasti perustetaan. Ja minullahan on jo ennestään se, niin minä kirjoitin tuonne vain WordPress. Ja sitten tänne tuli jo valmiiksi se, että kun minulla on, niin mä voin tästä kirjautua sillä omalla sähköpostiosoitteellani tai käyttäjänimellä. Ja tuohon kirjoittaa salasana, minkä mä olin valinnut. No niin, ja tuossa mulla muistaakseni oli tämä. No niin, stay signed in. No joo, siellä oli mulla jo ennestään blogia. Jos mä haluaisin aloittaa uuden blogin, niin tässähän se olisi sitten, niin katsotaan. Start a new WordPress blog. Elikkä tuohon minä kirjoittaisin osoitteen. Tuossa sen blogin nimen, mikä se nyt sitten olisikaan. Vaikka se leikkiblogi. Ja minä haluan, että se näkyy kaikille. Tai sitten sai sitten ei näy kaikille. Yksityistä, no sitäkin voi opetella tekemään. Tuohon tulisi se osoite sitten, mitä siihen nyt tulisi vaikka. Tuohon nyt toi, aha, semmonen olemassa, no niin. No joo, mutta tämä olikin vaan tämmönen testi, että miten voi tehdä sen. Mulla on noita blokkeja ihan tarpeeksi. Niin, palataan vasta takaisin ja mennään nyt siihen minun opetusblogiini. Ja minä kerkesin jo tänään, kokeilla tuota, niin nyt tehdäänpä suoraan sillä lailla, että tehdään tänne yksi artikkeli ja mennään tuohon WP-adminiin. Niitä voi käydä sitten myöhemmin. Näitä, mitä kaikkea täällä on, niin niitä voi käydä myöhemmin läpi. Mutta mennään tuonne ensimmäiseen artikkeliin. Ja lisää uusi. Mennään tuosta noin. Ja kirjoitetaan tähän, että miten teet WordPress-blogin. Miten tehdään WordPress-blogi. Noin. No niin. No. Etsitään YouTubesta ohjevideoita, eli tutoriaaleja blogin tekemisestä. Siihen voi laittaa vaikka hakukenttään sanoja. YouTube opetusvideo ja WordPress, niin eiköhän jotain ehdotuksia ilmesty, valitse niistä suomen kielisiä kielinen. No, englantikin käy. Sitten ne on monesti näin, että have, how, to, tutorial. Tämmösiä näin. Elikkä kuinka tehdään joku. Ja
melkein kaikkiin asioihin löytyy opetusvideo YouTubesta. Esimerkiksi nyt, jos tähän haluttaisiin kuvaa, niin kysytäisiin YouTubesta, että miten laitan kuvan WordPress-blogiin. Semmoisen voi kirjoittaa. Mutta me lisätään media. Tehdään nyt tämä, että se kuva tulee sitten tähän näin. Lisää media. Ja täällä tiedostossa ei ole yhtään ainoa kuvaa vielä, niin nyt täytyy ottaa jostakin media. Otetaan vaikka työpöydältä. Ja sieltä laitetaan sille tuossa on vaan numero, no otsikko. Annan kuvateksti, antaa olla tuo. Kuvatekstiksi, että kissa opettaa lintuja pysymään pois pihalta. Niin, ja lisätäänpä se teksti. Niin, ja näyttää, että se on aika pieni tuohon tekstiin nähden, niin aktivoidaan tämä klik, siis aktivointi tarkoittaa sitä, että klikataan tätä kuvaa. Siihen tulee tämmöiset kehykset ja sillä voi tehdä mitä monia asioita, niin tästä voi suurentaa tai no niin, se jäi tuonne edelleen. Klikataanpa suurestaan. Laitetaan keskelle se. Noin. Sitten kun tuossa on kynän kuva, niin siinä voi olla, että siinä voidaan muokata vähän kokoa. Annapa täysi koko. Aika iso. Katsotaan, kuinka iso päivitä. On tosi iso. Onkohan tuo? No ehkä se oli liian iso. Pannaan näin pienemmäksi. Ehkä mä saisin taas sen pienemmäksi. No ei se nyt ollut niin yksi. Ei. Se on sitten How can we help? Tuota heti kysytään, että voiko auttaa. No, saa tuota pienemmäksi vähän. Meni tuonne hukkaan nämä. Kun kokeillaan tuosta. Vähän pienemmäksi tuota kuvaa. Iso riittää. Ja sitten päivitä. No niin. Ja nyt katsotaan, mitä tänne on tullut. Lisää sijainti. No laitetaan se sijainti. Laitetaan Kempele, nykyinen paikka. Se on Kempele. Sitten katsotaan, miten se julkaisu tapahtuu. Se tapahtuu täältä, vähän otetaan selville asioita. Näin. Tämä on siis ihan normaali tämmöinen teksti, jossa on kuva, niin panna se normaali. Sitten nyt on tilaa luonnos. Sitä ei ole vielä julkaistu. Näkyvyys julkinen. Siitä voi sen tehdä julkiseksi. Tai jos ei kenellekään halua, niin yksityiseksi. Mutta tämä blogi on sinänsä piilotettu, niin se ei haittaisi vaikka sen panisi julkiseksi. No niin, ok. Ja tuossa sitten julkaisi heti. Siinäkin voi laittaa, että milloin haluaa julkaista. Ja salasana suojattu. Tämä se vasta jännä onkin. Tuon laittaa ja lähettää jollekin sitten salasanaa, niin siellä se sitten voi lukea sitä kautta joku toinen. No niin, ok, julkaistu. Ja sitten pannaan, ei me julkaistu sitä vielä, julkaistu. No. Anyway, katsotaanpa sitten täältä siihen, laitan nyt avainsanoja WordPress
pilkku kissa pilkku opettaa. Niin ehkä ne riittää tällä kertaa. Kategorialla voidaan luokitella, jos halutaan vaikka luontokuvia, kukkakuvia ja mitä muuta tahansa. No niin, sitten missä se julkaisunappula on? Päivitys. Kun tuolla on luonnosta tallennettu, niin eikö julkaista tuosta? No. Tässä on joskus ehdotuksia, että sitä pitäisi vähän muokata, mutta mä yleensä kirjoitan oikein. Nyt seuraa tuossa ne punaiset olikin, mutta katsotaanpas. Tuolla näkyy nyt. Elikkä tässä se nyt sitten on. Miten tehdään WordPress-blogi? Näin. Ja seuraavalla kerralla opetetaan lisää.